Tuo mun alligaattori. Vois ruveta kasvattaa itse. Eikö se ollut, mitä se yksi äijä kasvatti? Oliko se alpakoitunut sitten, kun sä haukut sitä laamaksi? Alpakkafarmari. Niin, eikö sun pitänyt ruveta tätä strutsia? Strutsifarmi olisi tossa... Mikä se nyt on? Missä aapiskukko on? Mikä se kuntana on? Aapiskukko, Lahteen päin kun lähdetään. Mikä nyt on se kyläsi kunta siinä? Pälkäneellä. Siellä Pälkäneellä päin on jossain se strutsifarmi, mikä on ollut myynnissä. Ai joo. No, oli siis joskus 2 vuotta sitten myynnissä. Kaikki se vienti ostaa myynnissä. Niin tuskin ne kova kauppa käy strutsin bisneksessä. Sanotaan näin, että en osaa ihan kuvitella. Vittu olisi siistiä, kun tehtäisi vähän massia vastaan. Strutsifarmi. Ostais vaan strutsiräntsin itselleen, ratsasteli strutseilla vaan päivät pitkät ja höpättelisi puhelimella. Tois elämä olisi aika kova. Olisi aika helppo. Noniin, 2000 supikouli. Ostetaan strutsiräntsi. Ei taida ihan 2000 supilla ostaa vielä. Siinä on hyvä pesämaa. Jos sillä saisi, jos sillä pistät sinne muutama 1000 supia tavoitteeksi, niin saadaan sille... Jos ei se yhden strutsia. Kämpän pesämunaa sitten ensiksi. Ai et, katsotaan sitten sitä strutsifarmia. Siinä on vieressä. Jäämää jäähän nyt loppu syömättä. Nyt jäi. Maistuminen on vähäistä tällä hetkellä. Siinä olisi pariksi vuodeksi striimikontsakin mietitty. Siinä olisi kyllä kontsaa. Siis moro. Ei muuta kuin 360 kameroita vaan totti täyteen. Ja... Strutsifarmi. Siinä voisi vaihtaa karavanimenkin. Hullu strutsi. Oi. Kuvailisi vaan niitä. Ei ole joka jätkällä strutse. Juomustrutsi. Mikä tekee strutsista erityisen luonnonmukaisesti kasvatettu strutsi? Se on jarrukka. Oi voi. Shine bright like a diamond. Ai niin, ei täällä ole mitään paikkaa. Heitä tohon noin. Ah, oli siinä. Siinä. Let's go. Let's go. Ja olikohan mulla tuolla autossa jotain, mitä mä tarvitsen? Tiedä, onko sulla? Ei. Itses mukaan. Oh. Toinen toiselle ja toinen toiselle puolelle. Heinolla lintutarhaa, joo. Vieläkö se on pystyssä? Siitä se meinas mennä konkkaan joskus. Tai ehkä menikin. Auto meni, oiskin hienosti läpi. Yksi vika oli. Kuskinpuoleisen sumuvalon lasi on haljennut. Ei ollut kovin fataali. Akkuakin on mennyt ihan kiitettävästi puolet enää jäljellä. Onko sulla roikkaa autossa? Mulla ei ottanut vissiin... Ei taida olla, mutta auto mä katsotaan. No ei kyllä sitä sen aikaan riittää, että mikään kaljakaupassa käydään. Jumalauta, mikä vaiva täällä. Täällä on tilaa saa. Mitä vittua, tää penkki oli niin takana, että mä luulin, että täällä ei edes oo penkki. Istuu tyhjää. Silloin oltiin eilen liikenteessä. Tää on hyrpidi, saatana. Mä ajattelin, että miksei tää auto lähtenyt käyntiin olla. Tää on hyrpidi, joo. Likainen sellainen. Älä kuvaa sisään. Ei. Ei antanut kyllä, ei vittuilu yhtään. Mä menin heti kysyä nöyränä, että no, mikä on romun tuomio? Sitten, ei ihan hyvähän tää on. No juu vittu. Kävipä tuuri. Eihän tässä mitään kiekkoparkkia ollut. Ei. Hyvä. Ei. Tuo auto on jo eilen tullut yksi sakkolappu, niin toista ei tarvitsisi kyllä ottaa. Mistä se sakon? Laura otti siskonsa pihalta. Sillä oli parkkilupat ja kaikki, mutta... Ei auttanut, kun laittoi kiekkoa vahingossa väärän ajan. Niin... No. Tai ajattelemattaan laittoi kiekkoa väärään. No, mikäs tää on? Auris? Auris. Nauris. Toyota Auris Hybrid. Tää on aika siisti. Minkä vuosimallin vehkes? 16. Täällä on tämmöset vittu hienot pelit ja verselit. Jumalauta, mikä avaruusalus. Tää on ihan tämmönen peis. Mut on siinä vielä, Toyota on laittanut kuitenkin ihan... Tää noinkin uuteen autoon, niin noin analogiset mitkä. On mulla täällä kaikki. Niin, mut siis et on vielä siis viisarit. On viisarit on vielä, koska mä ärsyttää se, että noin muuttuu näytöiksi noin
mittari. Siis mä vihaan niitä heijastettavia. Nopeusmittari pitää olla digitaalinen. Siihen kun kerran tottuu, niin sen jälkeen ei ymmärrä enää tommosesta viiksinopeudesta hevopi. Ja sit kato, kun sä vaihdat sen täältä pois tosta keskeltä, niin sä et ihan... Joo, mä en osaa enää. Sen jälkeen, kun se siihen, tai kun ton volkkari nosti, niin ei oo enää pystynyt. Ei kun emme parkkihan, niin kyllä. Mulla on OnePlus 7 Pro. Jos ihmettelette, kun se pitää tommosen äänen, niin se on se vitun etukamera, mikä laskee ja nousee vähän väliin. Päästetään Seppo Kalju oikeuksiinsa tänne. Mennään. Perjantai ruuhka-aika sittari. Ei taita. Kyllä. Ruuhka-aika. Let's go. Let's fuck. Mä en edes rintalärvisuojaa enää pitänyt, jos se ajoituksetkin loppu jo, niin aivan vitus. Niin on, toi panoraamakatto on kyllä siitä paska, että palaa kalju saatana autossakin. Se on ihan kiva kyllä. Meillä oli ulosottomies Pete, kuule. Semmonen supikohali, että jos 1000 supia tulee täyteen, niin sitten mennään. Sitten mennään ilman pitää. Ja tähän ei tää nyt ois. Ei tää nyt on niin paha. Mennään ihan hyvin mennään. Mennään eri ovista. Ei, mutta kato, kun meillä, siis sulla on ainoastaan tukka siinä kohtaa, missä mulla ei ole. Meillä on niinku, me ollaan ihan negatiivinen. Tää on vähän niinku vaihe. Niin. No problemilla on sivulta sileä ja päältä tuuhea, mulla on sit toisinpäin. Tämähän on ihan hyvä. Täydennetään toisiaan tässä. Kyllä. Käydäänkö eka kauppa ja sitten vasta? A-market. Joo. Me ollaan niinku Jin ja Jan, kyllä. Jin ja Jan. Ei ollut sen tässä liittymäasiat. Ei ollut liittymäasiat. Ei mä katoin jo. Heiluttelee kynää tenssä poskessa. Mä en kyllä tarvi täältä mitään. Voihan mä tietysti varoiksi yhden askin kaljaa aina ostaa. Ja sitä niinku... Eihän sitä ikinä tiedä. Ei sitä tiedä. Sehän avattiinkin kuitenkin. Oi vittu, nyt meni... Nyt on... Mikä? Alle tunti enää. Oi, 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 oi. Täytyy korjata asia. Kato, kun mä ajattelin tehdä tässä semmosen ekskursion nyt tänne kauppaan, että mä selviän tämän päin. Tiedätkö? Eli suolasta ja juota. Niin. Eli täältä. Sipsihylly. Kyllä, kyllä, kyllä. Odotas hetki. Onko joku selkeä favoritti? Osko? Ranch. Noin. Ja ranchidippi. Tietenkin. Oho, tupla räntsi. Kyllä, ja kreenpressiä tehdä. Otit sä sen dippi jauheen tosta? Eikö sä otit sen valmiin? Niin, mulla on tämä.